haluaisi laskea öljyt, niin tästä vaihtuu moottoriöljy. Niin imastaan pumpulla niinkö vai? Imastaan ja kyllä se tulloo tuota kun vähän on tänne päin. Letkuopi. Niin, tuo letku vaan kääntettäinen. Paljonko menee öljyä? En minä ulkoa. 5 varmaan. Ja hehkutulppa on tässä tuolla on tämä hehkutulppa imuusarjassa. Ei kun tuossa niin käskopelolta meni niin. Sinne joku. Tuossa se mihinkä tulee piiloon. Joo. Ja tuolla on malli, minä olen tähän vaihtanut jonkun. Se on helppo vaihtaa, kyllä. Joo. Ja se hyvä käynnistys, niin minä en ole tätä käynnistänyt yleensä pakkaskeliin ja siitä syystä minä en ole koskaan vaihtanut vähän hydrauliikkaa. Se on kymmeniä litriä, miten kun vaihtaa. Sen takia tämmönen mainos. Pakkasajottina on tykänä tätä. Ja sitten kun käynnistän, niin annan hyvin varovasti, ettei ihan tyhjäkään. Ja tuohon, mihinkä se tarttunut? Tuossa on starttina. Tuotko purkit Leo sieltä? Tuolta pöydältä. Tämä on näitä minun tehtäviä, mutta ei teidän tarvitse. Tätä kun antaa tämä ei räjäytä. Ja nyt jos pannoo käynti, ei tarvitse hehkuttua, niin se lähtee. Niin kesällä lähtee ilman hehkutusta. Kesä lähtee ilman hehkutustakin tietysti, kun eihän nyt tarvitse niin. dieselhehkutusta. Mutta silloin jos on jonkun verran kylmempissiä, niin Täällähän on ihan lohkolämmitin. on, minä koetelluna, mutta ilmeisesti se ei toimi. Se pitäisi kyllä kahtoa, niin se pitäisi toimia. Mutta tämä on hyvä käynnistyskonsti. Ja tämä ei, kun se on imusarjassa tuo, vaikka tarpilotti on yleensä semmoinen myrkky, se moottori, mutta tässä ei räjää. Ja sitten jos nyt niin nyttiin pannaan pyörimään, niin se pikkusen aikoo pyörii tällä myrkyllä. Mutta se tuntoo tuosta käsikaasusta, että milloin se alkaa loppua tällä pyöriminen. Niin. Wow. Tämä on semmoinen minulla yksi hyvä konsti, se on varmoo lähteä. Vaikka ei hehkuttaa toisi. Ne varoitus Silja vai? Hyvä, nyt voit mennä tuonne penkille. Tämä pitää aina katsoa, että se on hahloon. No niin. Sitten vaihe B. Penkille. Tässä ei ole virta-alueessa katkaisi, jos on käsikaasussa. Se on kokonaan sen varassa. Joo, käsikaasulla kokonaan toimita, se ei jalakaasu. Nyt se seisoo ja tänne päin saa sitten kierroksia minkä. Ja haluaa. Ja nyt sitten kun seisotetaan, niin pannaan vaan. Joo. Ja minä tiedän, mutta ei tehdä työ. Minä en ihan tyhjäkäynnillä, mutta semmoilla reippalla tyhjäkäynnillä vähän aikoo käydä. Joo. Että se voiteloo, kun se seisonnan jäljeltä siellä. Ja myös Miksi myö ei tehdä? No, itse nuoret tekee omalla tavallaan kai. Mutta minä vähän aikoo, koska siellä pitkät ajat seisoo ja muuten, niin en minä, että minä heti rävätän siihen hirveät kierrokset. Minä en tiedä. Sitten vähän kerrassaan lisää. Tästä se lisää. Joo. Ja sitten en tiedä onko tämä jos
Turvavyö pantiin sinne. Joo. Niin se ei kauhat ei liiku, jos nämä ei ole alhaalla. Mm. Tämä pitää olla alhaalla, niin sitten liikkuu tuo kauhan tässä asennossa ja tämä kun on alhaalla, niin se nousee ja laskee. Tämä ei liiku, jos ei ole nämä. Hakaset paikalla. Niin. Ja tätäkään minä tien tuo siinä, mutta minä en hirveästi räväytä, koska täällä on kuluvia osia. Minä tiedän nuoret, kun ne täältä Elähän sano nyt hirveän mainosvideo, niin elää nyt kerro siitä nyt, mitä nuoret tekee. No niin, jatkapa siitä sitten. Niin. Leo Sirpä vähän, ettei varpaille satu kone, No kun sitten se jos valluu vähän haluattaa, alaspäin. Se valluu vähän alaspäin varmaan. että tämän haluaa nostaa ilmaan, niin tämä on vaikka kokonaan ilmaan kauhan kärille. Ja tämä kun pannaan tuonne päin, niin nyt tämä paine männöö tällä jalkapolkimella männöö noihin toloppiin. Joo. Se nostaa ilmaan. Niin niitä on niitä tolppia. Nyt kun tämä on tuolla, niin nyt tällä saa tällä männöö paine silloin noihin toloppiin. Esimerkiksi kun ketjuja laittaa tai muuta, niin se nostetaan ilmaan. Joo. Mutta sitten kun tässä asennossa niin kauhat toimii. Se on joko tai. Tällä polkimella nousee varret ylös ja tällä sitten kauhat. Kyllähän tämä on minua kauan palvellut ja tänä päivänä on varmasti hyvä. Nyt ei tarvitse hehkuttaa. Siitä syystä kun siellä on tuo tarpilotti, niin sen pitäisi Tuopa nyt Peppi, ei sitä lähteä postua. ihan. Se vähän aikaa pyörii tuon tarpilotin puolella. Sitten kun muutama valkaa tarpilotin puolella, niin sitten nyt näin lämpimällä siellä sen ei tarvitse. Mä lähtee ihan ilman. Nyt tässä ei ole Niin joo, se sinne menee. niin taka-asento. Sitten se sammuu. Niin se sammuu. Joo. Tuolla mennyt se vipu, jos tämä alkaa, että ei ajaa jaksa vaikka miten ihan pohjaan, niin tuolla on silloin vivussa kierteet, siitä pystyy tämän Joo. menevän vaijon. Ja yksi mikä on minun mielestäni tärkeää, tässä ei ole semmoista ylikuormituskytkintä, mutta siellä niin kuin ilmeisesti ketjut hyppää niin kuin polkupyörässä, jos liian kuormitetaan niin paljon, että ei jaksanut, niin sitä en minä kyllä tiedä. Sähän työkin ymmärrät, jos alkaa ketju ylikuormituksesta hypätä. Ei pian ennen Siitä hammastukset. painaa hyvin äkkiä. Hammastukset ei peis kestä ennen. Tämmönen. Minä yhden kerran yritin, kun Jukan työmaalla oli siellä rakennustyömaalla ja sieltä autot toi. Ja niitä ei alakana pihaan näkyä, niin minä läksin niin noin ruvennut purkamaan tuossa Altuumaan risteeksi. Ja siellä oli semmoinen lava, ei ollut umpilavaa, se oli, minä en muista miten se oli lankkuin päällä ja pyöräpuona sinne väliin. Ja just siinä käynnistymässä ja perkulle, kun ei lähtenä vaikka miten, niin kun pyörä on jumissa, niin voi hirvetä sitä rumia. No ne kuskit ei sitä ymmärtänyt, että ne antoi vaan, jos ketju menee ympäri jatkuvasti, Niin. kuule, minä kauhistuin ja onneksi minä menin siihen, että ne eivät käsittänyt, kun se on puono semmoiset, että se ei lähde vaikka miten paljon voimaa, niin ne vaan. Niin nytkyttää yritti. Käsitettekö mitään? Kyllä, yritti nytkästä, että pännöhänsä. Ei, kun ne antoi ihan, vaikka näkivät, että se ei lähde, niin ne antoi Voimaa lisää, niin. Lumina kulkuun ketjut ympäri. Niin, ne veti siinä Mutta hammastuksella. oli se onni, että minä menin siihen. Joo. Niin tämmöisiä on nykyajan ihmiset, että ne ei, tuommoista asiaa ei. Mutta kokeilko itse tässä? No niin.